Moikka YouTube! Tänään meillä on makutestissä Muumilimppari ja Smurfin-limppari. Vittu, kumpi nyt maistaa? Molemmat. Okei. Sitten annat mielipiteet. Juu, venää. No niin, YouTube, ootteko se valmiit tähän YouTube? Apua. Ja. Mistä se toinen? No, sanotaan MP. Ei vielä. Nyt on vasta toista aikaa, kun vertailutesti. Joo, no tässä voimme heti huomata, miten toisessa oli paljon enemmän happoja. Murha on hävinnyt ensimmäisen osan kilpailusta. Tässä on kyllä aika vähän happoja. No niin, mutta niin on tässä vielä vähän. Eikö varmaan? Vittu miten paha. Anna mä maista. Joo, elikkä Muumilimu, taattua laatua, vadelman makuista Se on herkkua. kyllä metsämansikka mulla. Ihan sama. Ei oo. Ja Se on kyllä ehdottomasti paljon parempaa taas Smurf. Smurfilimu, täyttä paskaa. Ei se on puippoja. Ei. No. Okei. Smurfia Ei. pippötään. Eli Paskoja. joo, moikka YouTube. Heippa. Pausat. Nähdään. Moikka. Nähdään ensi video.